Tänään mä teen Geometry Dash toinen osa. Mä oon osannut paremmin nyt. Mä yritän vetää tätä kolikoilla. Vaille. Tää on tosi helppo tää maa. Mutta joskus aina feilaa, niin se on ärsyttävää. Kun hyppää aikaisin tai liian aikaisin. Ei kun siis. Hyppää liian myöhään tai liian aikaisin, niin kuin mä sanoin viime videossakin. Tää on niin helppo. Paitsi sit mä kuolen kohta. Toi oli lähellä. Toikin. Miksi mä muuten otin tokoon se, jos mä en... No mä oon saanut jo sen! Itse. No en mä jaksa. Mä vedän Back on Trackin kokonaan läpi, miten mä jaksa. Koin se jo. Kun mä en edes tiedä, missä ne on. Kaikki. Mä oon läpässyt tämänkin kyllä, mutta täällä tänään on vielä ehtinyt. Tossa on tuolla nyt se ihme juttu, että se pumppaa tulleen. Sitten varmaan saa se. Jes, eka koinsi. Wow, toi oli lähellä. Ei! Vitsi! Melkein saman verran kuin viimeksi. Ja tossahan tuli silloin se 24 vai jotain 74. Ja sitten tossa oli... Oliko se ihan Polarge? Sekaisin. Eikö? Se oli Polarge. Mä luulin, että se oli Back. Ei. Progressin. Tää ei hypännyt. Mä en ikinä osaa, kun toi niin... Mä en osaa. Ei! File. Elektrodynmäks. Dynmännässä laususta. File, tää ei nyt ottanut. Electroman Adventure. Niinkin tässä on aika hyvä musiikki. Katsokaa mun maa. Koko tästä maan. Se on aika pieni. Mä en osaa sitä tätä tehdä maita, mutta sen nimi on LOL-tyyppiä. Siitä löytää sitten mun maan. No en mä Trail of Tree. Mä en osaa lausua. Mä en lausukaan niitä. Tässä on hyvä musiikki myös. File, toi
vaikea, kun pitää hypätä eka. Tässä on ärsyttävää, kun tää kuuluu, kun mä painan. Kun tää jää tähän kiinni. Oh. X-steps. Ei, mä aina tossa vedän tolleen. Tuliks mun tenkka? Tuli. Taikka jos toi oli mun vanha kenkä. Näitä alkukenttiä mä en oo kauheasti vetänyt näitä ekoja. Mä oon vetänyt enemmän noita viimeisiä. Sen takia mulla on näissä niin pienet. Nyt mennään seuraavaan time matchin. Tai itse asiassa taakkaan. Ei. Nyt alkaa parantua. Mua ihmetyttää, miten ton saa sen. Hei, nyt mennään takas jumper. Täällä on aika hyvä. Ei, mitä? Mä yritän vetää enkan nyt. Vai. Let's go. Tää on se yksi kohta, mikä on vaikea. En mä jaksa vetää. Base after base. Tää on aika hyvä. Ääni kuulostaa ihan erilaiselta tässä niinku tässä videossa kuin niinku oikeesti. Kun mä painan liikaa, siitä se ääni kuuluu. Mitä? Näin muuten muistan. Tiedän mitä. Miten toipuu? Niin sinne pitää hypätä polarkeesti. Nyt vedetään tämä. Tai vedetään enkkasekin. Aina okei. Mä oon läpässyt tän, mutta se on tällä. Sit kun mä kuolen. Tai sit kun mä oon saanut niin tapassa, niin sit mä... Se on aika ärsyttävät tyhmät sanoo ennen kuin lopettaa. Niin kuin ennen kuin jos tekee jotain vielä. Ennen kuin lopettaa videossa. Mun mielestä. Mä sanon niin. Mä yritän läpäistä tätä.
Hei, tuli Krenkka, tuli. No, kiitos kun katsoitte. Ja